ollaan nyt vähän pulassa, että onks Tallinna kuinka kaukana, että päästäisikö me kyytiin. Se kuljettaja sanoi, että juu, ei se oo ollenkaan kaukana, se on ihan tossa 10 minuutin matkan päässä. Ja luoja kiitos, me päästiin nousemaan siellä rekan kyytiin ja matka lähti menemään oikein mukavasti. Ja me oltiin sit ajettu siinä ja mä rupesin katsomaan kelloon, että herranen aika sentään, että me ollaan 1,5 tuntia jo istuttu tää rekan kyydissä. Niin mä kysyin siltä kuljettajalta uudestaan, että anteeks, nyt on ihan pakko kysyä, että onko se Tallinna nyt vielä kaukana? Niin se kuljettaja sanoi mulle, että no nyt se on kaukana!